Olen kertonut torjuntajättiläisistä tällä kanavalla aikaisemminkin. Kerroin, miten oriveteläinen jättiläinen tuli vahingossa luoneeksi nykyisen Aurajoen. Turun seudulta löytyy myös toinen jättiläistarina, ja siinä yhdistyvät sekä Raision kirkko että tämä pieni saari Ruissalon edustalla. Raisio oli keskiajalla rikasta ja hedelmällistä seutua. Sen pitäjä oli huomattavasti nykyistä Raision kaupunkia laajempi, ja sen pellot kasvoivat niin hyvin viljaa, että esimerkiksi iso osa Turun linnassa syödystä leivästä oli peräisin Raisiosta. Usein puhuttiinkin rahakkaasta Raisiosta. Kirkko pitäjältä kuitenkin puuttui. Ihalassa sijainnyt vanha kappeli oli jo aikaa sitten jäänyt liian pieneksi, ja väen piti matkata Turkuun, Naantaliin tai Nousiaisiin kirkonmenoja varten. Asiaa korjaamaan lähti pitäjän uudeksi kirkkoherraksi valittu Elavus. Hän oli saanut rahakkaan perinnön, jonka hän halusi sijoittaa kirkon rakennuttamiseen, ja siksi hän lähti kysymään paikallisten rakennusmestareen intoa työhön. Näiden aikataulut tai hintapyynnöt eivät kuitenkaan Elavusta miellyttäneet. Sitten hänen puheleen saapui 2 jättiläistä. He lupasivat rakentaa kirkon nopeasti ja halvalla. Elavus otti tarjouksen vastaan. Kirkko alkoi nousta toukokuun lopussa ja oli jo lähes valmis elokuulle tultaessa. Elavus kuitenkin alkoi katua päätösten rakentajista. Olivathan jätit arvaamattomia, eikä hän haluaisi jakaa seurakuntaansa näiden jättien kanssa. Siksi oli onni, että hän sattumalta kuuli jättiläisten vaimon laulavan tuutulaulua lapselleen vuoren onkalossa. Killi kirkkoja tekee, nalli nauloja takoo. Rahaisessa Raisiossa. Nimillä on aina ollut oma taikansa, ja jos satut tietämään jonkun toisen nimen, sinulla on voimaa heitä vastaan. Seuraavana päivänä Elavus näki, kun toinen jäteistä istui kirkon katolla, laittaen jo ristiäisen harjaan. Työ oli jo siis lähes valmis. Oli viimeinen hetki toimia, joten Elavus huusi niin kova kuin saattoi. Pois Killi kirkosta! Pois nalli harjalta! Jättiläiset pelästyivät ja muuttuivat mustiksi korpeiksi, lentäen sitten pois Raisiosta. Elavus oli saanut kirkkonsa ja päässyt eron jättiläisistä. Jättiläiset puolestaan kaipasivat kostoa. Pois lennettyään ja hetken suunnitelmiaan pohdittuaan, Killi ryhtyi toimeen. Hän etsi meren pohjasta suuren kivenmurikan, jolla hän saattoi murskata Raision kirkon palasiksi ja laittoi sen kukkaronsa. Sitten hän lähti tarpaan kohti Raisiota. Lentomatkan aikana hän oli kuitenkin kadottanut suuntaansa, eikä enää muistanut, mistä oli tullut, eikä siis osannut tietää takaisin Raisioon. Suutuspäissään hän viskasi kiven Ruissalon edustalle. Tätä kiveä me kutsumme nykyään kukkarokiveksi. Sekä kukkarokivi että Raision kirkko muistuttavat meitä nykyään tästä kummallisesta kaupankäynnistä. Vaikkei tätä tarinaa todeksi uskoisikaan, niin totta kuitenkin on, että kukkarokivi on tullut nykyiselleen paikalleen muualta. Pieni saari on nimittäin Suomen suurin tunnettu siirtolohkare. Olkoon se sitten jättiläisten tai jääkauden nykyiselleen